Tämä on World of Tanks ja Himmelsdorf Championship. Maailmassa maalivahti. Punainen tiimi vastaan sinne. Tää on T62 Sportti. Saatavilla vain tämän ajan. Verrattavissa siihen. Jaaha. Go, go! No, tää on eka peli, minkä mä pelaan tässä, että maali, jalkapallokenttä. Ei voi toista ajoneuvoa tuhota. Ouch. Friendly fire. Ouch. Tuti. Tuti. Mä asuin palloa kai. Mä oon osunut palloa. Siinä on semmonen pieni kosketuspallo ollut hyvä. Mut ei, niin on vähän eteen. Mulla on käytännössä loputtoon määrä ammuksia. Jei, maali! Hyvä tiimi! Jei! Me johdamme. Yeah.
броня не пробита. No, se ei varmaan voi lentää pois areenalta. Tää on kyllä aika hyvä idea. Hyvä tiimi! Jei! Tätä sitä... Tää on hauska. Jalkapallo! Mä yritän ärsyttää noita mahdollisimman paljon träkkäämällä ne mahdollisimman usein. No mä omaan. Ei, me voitettiin. Ja mitä me saan tästä? En mitään. Ei, kun 100 experienssiä. Ouu, 100. Tähän aika... Hyvä. Mätsäs. Jos täällä on missoneita. Ihmeellistä muuta. Olipa se hauska. Otetaan uudestaan. Tää pitäisi olla kaikilla World of Tanksin pelaajilla. Taas mamma olis. Tästä. Voi начинается. No niin, kaikki spotattu. Mä posautan tätä palloa heti kun mä pystyn. Räkkää vihollisia. Hyvä. Räkkäillä. Oh. Ha! Sinne meni.
Броня не пробита. Sekuntia. Thank you.
Noo. Sit tuli tasapeli. Valo. 500. Free expo. Ja... No en mä jaksa. Näin me siihen. No, otetaan vielä yksi. Kolmas peli. Paljon nää yksi kestää. Niin, katsotaan taas. Se pitää saada kohti maalia, joten mennään enti tohon noin. Jei, maali! Kaks träkkätty ja itteni. No! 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 Ajassa... Lol. Jei! Maali! You're winning this shit. Tarkata trakata muita. Ei sääntöjä. Jei! 3-0, 3-1. Tää alkaa olla jo.
Oo, se loppui jo kolme, just joku tekee kolme maalia, mutta se oli hauskaa. Että sellaista World of Tanksissa.